Ei varo kansa, nyt kuvaa tuota uutta videoa. Luitte nyt otsikon. Mietin, että olisi vähän hemmetin kiva tehdä tällään, missä mä näytän, niin mitä mopoja mulla on ollut. Mulla on ollut tota kolme mopoa ennen tota mankia. Kahta te ette niistä tiiä, koska mä en ole niistä ikinä kuvannut mitään niistä kahdesta, mitkä mulla on ollut. Mä laitan tohon kuvia niistä mopoista, selittelen storei, miksi on myyty se mopo tai mitä sille kävi tai tällä. Ihan ensimmäinen mopo, minkä mä sain tän etukäteen, ja muistan, mä en ollut edes tota 15 vielä. Muistaakseen me käytiin hakemaan tällainen Gilera SMT50cc. Mä muistan, mistä paikkakunnalta tää haettiin. Tää oli joltain muijalta, mun muistaakseni me joltain muijalta käytiin tää hakee. Äitihän tää silloin ajoi, mulla ei ollut korttia, niin äiti ajoi sieltä himaa ja mä olin kyysiä. Tämähän oli vähän viritetty vehe, tää oli mä äitin kanssa kaks päällä ajamassa, niin tää kulki vissiin joku 60-70, mä en nyt muista. Sit mä kerran muistan, mä mentiin äitin kanssa ajelee tällä. Mentiin vielä hiekkatielle, silloin mulla oli vielä korttia, mä haluaisin käydä vähän testaa tätä, niin mä en osannut vaihteet yhtään. Et mä olin ihan pihalla niistä vaihteista. Niin sit me käytiin testailla, että siellä jos saa hiekkatiellä, niin jotain siinä ajelin yksin, äiti katteli siinä vieressä ja vedin nurin siitä, kaadun kylälteen tai jotain, sit mä en muista mitä siinä kävi, mut sit mä satutin jonkun jalan siinä ja aloin itkeä ja huolella, en mä osaa ajaa tällä mopolta jotain tällaista. Ja mä olin koko ajan, en mä halua tällaista, mä en osaa näitä vaihteita, ei näitä vaihteita opi mitenkään. Me myytiin tää sen jälkeen. Tää ei kauan ollut mulla tää mopo. Tää Gilera. Mä olin ihan hemmetin pieni äijä silloin, niin mulla yllätty just jalatkin maahan tähän. Ja mä en osannut vaihteet, siis me myytiin tää. Mä en tiedä, miksi mä halusin aluksi tällaisen mopon. Mä en taju, niin kuin, miksei heti ollut joku manki tai joku skootteri. Tästä mä teen itse asiassa videoitakin, jotkut voi muistaa. Tällainen Sym-skootteri. Kommentoi tohon alas, jos muistat tän skootteri. Mulla on nyt parempaa kuvaa ollut. Mä otin hemmetin hieno screenshotin tosta mun videosta. Löytyy muuten vieläkin tästä skootterista videoita täältä mun kanavalta, jos kiinnostaa kattoo, niin käy tsekkaa. Mä hommasin siksi skootterin, kun mä en saanut niitä vaihteita, niin sit mä halusin skootterin, mä nyt kinuin skootterin ihan piirusti, mä sain. Mä sain tällaisen niin vakion kuin voi olla, tällainen Sym, punavalkoisen. Tää ei kulkenut mihinkään melkein. Tää oli just joku 50, jota tää kulki. Oliks tää puoli vuotta? Voi olla, että oli puoli vuotta silloin. Oli tää kauemmin kuin toi Gilera ainakin, et ei siinä. Näette seuraan kuvan, niin Madcrockin tyylinen. Oliks tää kiive vai mikä tää on? Mutta se ei nyt näy silleen mitään merkkiä, mutta tää oli sellainen Madcrock Limited Edition. Tää oli tullut 2018 tää Madcrocki skootteri, että punavalkoisen skootterin jälkeen tuli tää. Ja muistan tällä mä. Tää oli itseasiassa vähän viritettykin vehe, tämähän kulki joku 60 jotain vissiin. Tää oli vähän piritempi kuin toi Symi. Täällä tuli ajeltua siinä aika kauankin. Meikä laittoi piru hienoa tuuninkin, se on hienoa tarru ja sit siellä oli noin Pro Taperin Kiina tupet. Ja mä muistan kauan tää mulla oli, ei mitään hajuu. Vissiin joku puoli vuotta kans vuoden. Sitten tuli se legendaarinen oranssi manki ostettu. Se oli ihan vakion näkö. Mulla ei ole kuvaa nyt siitä ihan liikkeestä ostettu. Mä muistan mistä liikkeestä tuli ostettu. Mulla oli about vuoden toi skootteri, 2019 tuli hommattua tää manki. Niin mä olin vaan silleen mieleen, että fuck it, mä haluan opetella ne vaihteet, miten niinku vaihteella ajetaan. Ja manki oli pian mopo ja tällä sitten mä mietin, että no opetellaan nyt tällä mankilla nämä vaihteet, koska mä en osannut silloin. Sitten mä opin aika nopeasti. Ja tässä nyt on eka kuva, niin, tai tää kuva, miten te näette, niin se näytti tämmöiseltä siinä yhdessä vaiheessa. Tää on muuttunut aika paljon muotoa tää manki, mutta se näytti silloin tällaiselta. Siellä oli just mä hommasin MP ja Rovalin putkea ja Pro Taperin oranssit tupit ja sit Renthalin pehmusteet ja koruiskariin ja tarakkaa ja lampun lippaa. Sit noin monkeo tarrat mä sain ilmaiseksi yliasentaja Bohmilta. Mä en tiedä onko se nykyään enää tekeekö se mitään, mut mä saan siltä noin tarrat ilmaiseksi. Kiitti vielä sille. Oli kyllä pirun siisti noin tarrat. Silloin kun mä tän ostin, niin tää oli ihan uusi. Tää oli ruiskumanki. Siitä on se legendaarin video. Shoutout Torska My Man. Me tehtiin se oli tubes kerran se video. Se missä me vaihdettiin ruiskukaasariin. Se on poistettu se video, että sitä ei näe enää, mut sen Torskan kanssa vaihdettiin tähän sitten se kaasari. Ja se oli kyllä hirveet säätöä. Ja sitten se oli kaasari ja kaikki kyseli, että miten mä vaihdan ruiskun kaasari. Silloin ei ollut vielä mitään. Nykyään vissiin saa tilattua jotain ruiskusta kaasari, jotain sarjoita, semmosia valmiita jotain settejä, että sä pystyt helposti vaihtamaan ruiskusta kaasari. Mutta silloin ennen vanhaa ei ollut mitään sellaista. Tehtiin ihan lonkalta se vaan. Ja kyllä silleen onnistui. Että tossa oli se sama kone, mikä oli ruiskussakin. Mutta sitten siinä oli vaan otettu se ruisku irti ja laittu kaasari tilalle. Tossa oli niinku sama kone. Se 50 ruiskun kone, mutta siinä on vain kaasari vaihdettu. Se onnistui silleen, ihme kyllä se onnistui. Siitä on tullut tuunattua, tässä on nyt toinen kuva, niin onko siitä nyt 2 vuotta, niin tuli laitettua siihen USD-keulaa ja toivoin joululahjaksi sain sen. Tää kone oli mysteeri, mä en ikinä kertoa mikä kone. Tässä on tuli vaihdettua kone, kaasari 50, 85, ja tää on nyt kaikille, tässä oli 85
kone. Täällä oli kiva vedellä, että oli 85, siinä oli just hyvin teho ja sillä tuli opeteltua kaikkia kikkaantamista tällaista. Ja tuli hommattua plus 4 swingiä ja tuli USD ja pikakaasua, kaikkea tämmöistä pientä. Ja kyllähän aika moni äijä tiesi, että tää oli 85, jotkut spekuloivat siellä kommenteissa silloin, kun mä kuvasin niitä videoita, että tää on 85. Ja sit mä kerron aina jossain miitäs, joku tuli kysyä, mikä kone, mä sanon suoraan, että se on 85 tai jotain. Jengi ties siitä, mut kuitenkin, jos et tiennyt nyt, niin nyt tiedät. 2019 tää vanki tuli ja sitten myin tän. 2021 mä myin tän. Sen hinnan mä muistin, se oli 1600, millä hinnalla se lähti silloin. Ihan hyvä hinta, ei mikään liian ylihinta eikä alihintaa, vaan jos se on hyvä hinta. Se oli itse asiassa sama hinta, millä me ostettiin ja silloin se maksui 1600 mun mielestä. Jengi nyt tietää, sit nyt ei tarvitse silleen selittää, mut se stunttimanki, se tuli hommattua silloin viime vuonna. Siitä nyt on video, että tälle jengi tietää. Siitä nyt ei varmaan tarvitse laittaa mitään kuvaa. Ostin rungon ihan uuteen Vandamotorilta ja sitten kasattiin jostain osista se stunttimanki. Sillä tuli vedetty se puoli vuotta ja sitten myin se. Heti kun on ylimääräistä rahaa, niin mä tuun hommaan kuin mankin, koska ne on kerran mankimies, aina mankimies. Ja sitten ensi vuonna mä ehkä alan käymään A2-korttia hommaas. Eli isompaa pyörää tulee ehkä alle. Jos pääsen nyt töihin ja tälleen saa rahaa, niin A2 tulee ja siitä tulee sitten kans videoita, ottakaa siitä ensi kesään. Joo, joku manki tulee kyllä joskus hommattua. Joku sellainen ihan kunnon överi, viritetään se ja sitten tehdään, te voitte auttaa siitä tuunaamisessa ja tehdään siitä jotain videoita tälleen. Oottakaa innolla. Ja muista tilaa kanava, niin pysyt ajan tasalla, koska tulevaisuus tulee olemaan semmosia banger-videoita, että ekan teistä kattoo. Siinä oli mun mopot, mitä mun nyt on ollut. Jos on kysyttävää vielä tai jotain, niin pistä kommentteihin. Kiitti katoitte. Pistäkää liike, koska tää oli mielenkiintoinen video. Oli ihan kiva selitellä noista mopoista. Patatoskysys asiaa. Se on moro. Niin what up kansa, nyt kun otan uutta videoa ja tässä videossa me nyt ihan p***un